Tervetuloa kaikki kotiini leipomaan leipää. Tulkaa sisään. No niin, nyt tehdään pähkinähedelmäleipää. Tässä mä oon käyttänyt, mä käytän aprikooseja, sitten mä käytän saksan pähkinää ja hasselpähkinää. Mä laitan nämä loput aprikoosit vielä siivuiksi. Nämä on tosi pehmeitä nämä aprikoosit, mitä mulla nyt on, niin nää ei tarvi liottaa, mutta jos on hirveä kuivat, niin vähän veteen likoamaan, niin ne imee vähän sitä vettä, niin niistä tulee meheviä. Mutta aloitellaan tällä taikinalla. Tästä tulee nyt 3 desiä vettä ja 3 desiä maustamatonta jogurttia. Mä käytän jogurttia sen vuoksi, että mä haluan vähän hapokkuutta tähän, kun tässä on nämä hedelmät ja sitten mulla on vähän siirappia, niin se tasapainottaa vähän. 1, 2 ja 3. Noin. Ja sitten 25 grammaa hiivaa. Se on nyt taas se puoli pakettia hiivaa. Se laitetaan tänne. Niin, että se liukenee vähän. Kädellä otetaan vähän. Puoli desiä siirappia. Noin. Suurin piirtein. Suolaa. Noin ruokalusikallinen. Sitten laitetaan kone käyntiin. Tähän tulee 6 desiä spelttijauhoja ja 6 desiä tavallista vehnäjauhoja. Noin. Ja sitten vehnäjauho. Tässä voi yhtä hyvin käyttää myös hunajaa, jos haluaa, mutta mä käytän nyt siirappia. Noin. Noin 6 desilitraa vehnäjauhoja myös. Mut niin kuin mä aina teen, niin mä jätän sen viimeisen desilitran aina vähän odottelemaan, että mä näen miten taikina reagoi. Lisään vähän tehoa. Nyt tässä vaiheessa ei vielä laiteta noita pähkinöitä ja hedelmiä. Laitetaan ne vasta sitten, kun taikina on valmiiksi vaivattu. Ja se viimeinen desilitra vielä. Näin. Nyt se saa käydä tässä noin 10 minuuttia ja sen jälkeen laitetaan aprikoosit ja pähkinät ja sitten se saa levätä. No nyt taikina on valmis. Nyt laitetaan aprikoosit ja pähkinät sinne joukkoon. Jos ne olisi ollut alusta lähtien siellä mukana, niin kaikki olisi mennyt rikki. Ja nyt laitetaan vaan nämä pähkinät ja sitten vaan nopeasti pyöräytellään ja sitten se saa olla noin tunti rauhassa. No niin. Nyt taikina on valmista ja nyt mä laitan sen toiseen astiaan lepäämään. Noin. Nyt se saa olla tunti tässä ja sitten tehdään oikein hienoja leipiä. No niin, pähkinähedelmäleipä on nyt noussut ja voidaan tehdä leipiä. Nyt tehdään vähän tämmöisiä pitkulaisia leipiä. Laitetaan ensin vähän jauhoja pöydälle ja sitten kaavitaan tää taikina tähän. Ja niin kuin aina me ei haluta nyt sitä jauhoja sinne sekaan, vaan niin, että se ei tartu vaan.
Jaetaan nyt tää puoleksi. Narskuu kivasti. Tässä näkee kaikki nämä hedelmät tässä. Alright. Elikkä tää on tosi tämmönen tahmea tää leipä. Mut nyt ne vähän painellaan. Ja sitten taas vähän painellaan näin. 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 Sitten nostetaan tämä jonkun. Jätetään se tähän tai sitten mä laitan tähän leikkulaudan päälle. Että se saa nousta rauhassa siinä. Taitaan vähän. Näin. Nyt se saa nousta tässä noin puoli tuntia - tuntia. Sitten me vähän pyöritellään tätä, että siitä tulee enemmän pitkulainen. Ja sitten käännellään, että tää kohta tulee ylös, kun se lähtee uuniin. Niin se halkeilee tosi hienosti sitten uunissa. Näin. Valmista on. Nyt se saa levätä tossa. No niin. Valmis pähkinä hedelmäleipä. Kohta menossa uuniin. Otetaan tää yksi leipä täältä. On hienosti noussut. Laitetaan vähän tohon. Ja sitten vähän pyöräytellään näin. Että tää vekki mikä on siellä alla, niin että se nousee tähän pinnalle, niin se sitten halkeilee hienosti siellä uunissa sitten. Tää mikä on täällä alla. Ja vähän rullataan tätä. Näin. Ja sitten näin. Ja nää on nyt sitten uunissa 250 asteessa noin 20 minuuttia. Sitten pudotetaan lämpötila 200 niin, ja 10 minuuttia. Sitten ne on valmiita.